minkä perusteella omaa toimintakykyä on mahdollista arvioida? Siis toimintakyky heikentyy yleensä sillä tavalla, että ensin sellaiset vaativammat toiminnot heikentyy, sitten sellaiset asiat, joissa tarvitsevat välinettä, puhutaan välinetoiminnoista, ja sitten ne päivittäiset perustoiminnot. Ja näitä vaativia toimintoja on esimerkiksi autolla ajaminen tai lomamatkan suunnittelu ja toteuttaminen ja kutsujen suunnitteleminen ja toteuttaminen. Ne on sellaisia vaativia toimintoja. Että jos tällaiset toiminnot sujuu, niin tuskin on sitten heikentynyt miltään muultakaan osin. Sitten se seuraava taso on nämä välinetoiminnot, niillä tarkoittaa esimerkiksi raha-asioiden hoitoa ja kaupassa käymistä, kodin siivoustöitä. Ja jos ne sujuu hyvin, niin todennäköisesti sitten pärjää myös niissä päivittäisissä perustoiminnoissa. Ne alkaa heikentyä sitten kun jos sairaudet on edennyt niin pitkälle, että raihnaisuus lisääntyy, niin sitten alkaa ilmetä vaikeuksia sisällä liikkumisessa ja tuolista siirtymisessä ja pukeutumisessa ja peseytymisessä. Ja sitten ihan viimeiseksi heikentyy se syöminen, että vaikeutuu se itsenäinen syöminenkin. Miten omaiset voivat arvioida toimintakykyä tai missä vaiheessa on syytä huolestua? No se menee itse asiassa niin tällä samalla kaavalla, että jos ajatellaan nyt, että on kyse vaikka isästä tai äidistä, että jos heiltä sujuu autolla ajossa ei ole ongelmia ja kun perhe kokoontuu isovanhempien luokse ja he järjestää kutsut tai tällaisen tapahtuman ja kaikki on siellä onnistunutta, niin todennäköisesti heille ei ole sitten vaikeuksia kyllä muissakaan toiminnoissa, että silloin kaikki on hyvin. Että ne ongelmat alkaa ilmaantua tällaisissa asioissa. Jos joku esimerkiksi etenevä muistisairaus alkaa sieltä pikkuhiljaa tulla, niin sitten seuraava vaihe on, että raha-asioiden hoito vaikeutuu tai kaupassa käynti ja kauppa-asioiden hoito vaikeutuu. Samoin sitten, jos tukielinsairaudet alkaa haitata sitä toimintakykyä, niin juuri esimerkiksi kauppa-asioiden hoito tai siivousasioiden hoito vaikeutuu. Että jos tällaisissa asioissa alkaa ilmetä vaikeuksia, niin silloin pitäisi miettiä, että mistä on kyse. Kun mä oon geriatri, niin mä ajattelen, että mikä sairaus on tämän takana. Me etsitään sairauksia ja nimenomaan vielä hoidettavia sairauksia. Yleensä kaikkiin sairauksiin on jotakin tarjolla, vaikka ei parantavaa, niin ainakin sitten jotakin lievittävää. Eli mitä kuuluu geriatrin toimenkuvaan? Geriatri on kiinnostunut iäkkään ihmisen hyvinvoinnista, omatoimisuudesta ja toimintakyvystä. Ja me tietysti pyritään siihen, että me voitaisiin ennaltaehkäistä näiden asioiden heikentyminen. No, päivittäisessä toiminnassa geriatrin työ on paljolti sairauksien diagnosointia, hoitoa ja sitten kuntoutuksen suunnittelua moniammatillisesti. Ja niin, että potilas on itse mukana sitä omaa kuntoutumistaan miettimässä. Geriatriaa tarvitaan terveysasemilla, kotihoidossa, akuuttisairaaloissa, myös päivystyksissä olisi hyvä olla geriatrista osaamista, koska sairaudet ilmenee iäkkäillä eri tavalla kuin nuoremmilla, tai voi ilmetä. Vakava sairaus voi ilmetä hyvin lievin oirein ja tarvitaan tällaista geriatrista ymmärrystä ja osaamista, että osataan löytää sieltä ne hoidettavat sairaudet. Ja toki geriatria sitten tarvitaan myös pitkäaikaishoidossa, mutta kyllä niin kuin lähtökohtaisesti meidän se ensisijainen tavoite on turvata iäkkäiden hyvä elämä kotona. Ja sitten jos tulee joku äkillinen sairaus, niin hoitaa mahdollisimman hyvin ja nopeasti niin, että iäkäs pääsee takaisin kotiin. Meitä on myös sitten näiden organisaatioiden niin kuin saumakohdissa. Niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon välimaastossa, perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon välimaastossa, koska niin kuin
Ja hoidon jatkuvuus on yksi keskeinen asia. Iäkkäiden kohdalla se helposti katkeaa ja osa meistä geriatreista on esimerkiksi vanhusten palvelujen johtajina. Itsekin on ollut tämmöisissä tehtävissä. Mielestäsi suuremmat tämän alan haasteet tulevaisuudessa? No kyllä se on se kysymys, että miten ikääntyvä väestö saadaan pysymään omatoimisena, hyvinvoivana ja liikuntakykyisenä kotona mahdollisimman pitkään. Et me ei ole käytetty kaikkia niitä mahdollisuuksia vielä, mitä meillä on olemassa. Eikä yhteiskunta kykene huolehtimaan niin suuresta joukosta avuttomia vuoteeseen hoidettavia iäkkäitä, kuin vielä tätä nykyään hoidetaan. Että mä uskon, että tämmöinen aktivoiva, kuntouttava toiminta varhaisesta alkaen niin auttaa siihen, että iäkkäämmät säilyy toimintakykyisinä ja vielä hyvinvoivina kotona. Et niin Suomen kunnat eivät ole käyttäneet kaikkia niitä mahdollisuuksia, mitä niillä on. Ihan liikunnan ylläpitämisessä ja siihen liittyy myös sitten se, että ei vain liikunta, vaan sitten pitäisi olla tämä sosiaalisuus. Että iäkkäillä pitäisi olla mahdollisuuksia tavata toisiaan. Silloin ei tule yksinäisyyttä. Ja jos yksinäisyyttä on, pitäisi kuntien järjestää mahdollisuuksia iäkkäille tavata toisiansa. Et se on varmaan se niin kuin yksi isoimpia asioita. Toinen on sitten tämä meidän osaaminen. Gerontologinen ja geriatrinen osaaminen sosiaali- ja terveydenhuollossa kaikilla työntekijöillä. Siinä on paljon petrattavaa. Se osaamisen taso ei ole häppöinen. Ja siihenhän vanhuspalvelulakikin pyrkii. Ja mitä enemmän me osataan, niin sitä enemmän me osataan toimia oikein. Ja sitten ehkä kolmas asia on tämä meidän hoitokulttuuri, että pois tästä makuuttavasta vuodekeskeisestä ajattelusta ja toimintakulttuurista. Että meillä pitäisi olla sängyttömiä sairaaloita. Nythän sairaalat on suunniteltu vuoteita varten eikä kuntoutujia varten. Mihin kuntien pitäisi kiinnittää erityisesti huomiota vanhustyössä tällä hetkellä? Meillä on monia asioita, millä me voidaan ehkäistä toimintakyvyn ennennäköistä heikentymistä. On monia sellaisia toimenpiteitä, joista on tutkimuksellista näyttöä. Ja tämä liikunta on yksi niistä. No, me tiedetään, että riippumatta siitä, että mikä toimintakyvyn aste on iäkkäillä, niin kaikille se liikunnan lisääminen on eduksi. Ja me voidaan joko ennaltaehkäistä toimintakyvyn heikentymistä tai parantaa jo heikentynyttä toimintakykyä, tai ainakin hidastaa sen etenemistä, jolloin meillä pitäisi olla sellainen järjestelmä, jossa joka toiminnan tasolla kiinnittäisi huomiota siihen iäkkään ihmisen liikkumiseen ja tuettaisiin sitä. Ja siihen pitäisi vielä yhdistää sitten se oikeanlainen ravitsemus, että jos on aliravitsemusta, niin saa valkuaisainetta ja rasvaa ja energiaa. Muuten ei lihakset kuntoudu. Se on niin kuin yksi asia. Yksinäisyyden hoitoon on olemassa kustannustehokas menetelmä, tämmöinen ystäväpiiri, ryhmäkuntoutus. Halpa muoto, jolla saadaan iäkkäät kokoontumaan sitten lopulta itsenäisesti omiin ryhmiin. Ja se vähentää kuolleisuutta ja terveyspalvelujen ja sosiaalipalvelujen käyttöä. Sillä on dramaattiset vaikutukset. Mutta näitä ei toteuteta systemaattisesti. Meillä ei tehdä oikeastaan mitään tällaista niin että sitä systemaattisesti toteutettaisiin ja seurattaisiin. Ja niinpä se sitten, mikä on ihan keskeistä, on, että parempaa johtamista tarvitaan. Tarvitaan entistä parempaa palvelujärjestelmän johtamista. Ja sellaisia mittareita, joilla me tiedetään, että missä mennään. Meidän pitää mitata meidän toimintaa. Mitä et voi mitata, sitä et voi johtaa. Että tämä johtamiskysymys on minusta aivan keskeinen. Että meillä on ihan hienosti resursseja. Että resurssien perään ei pidä huutaa, vaan ammattitaidon ja hyvän johtamisen. Miten kotiin tarjottavia palveluita pitäisi mielestäsi kehittää tulevaisuudessa? Niin, että ne entistä paremmin vastaisi näiden kuntalaisten iäkkäiden asiakkaiden tarpeisiin. Että ne lähtisi sieltä iäkkäistä eikä organisaatiosta. Et nyt me tarjotaan tietynlaisia palveluja, joita meillä on ja on suunniteltu. Sen sijaan, että
että me pidettäisiin huolta siitä, että me tarvitaan semmoisia palveluja silloin, kun iäkkäät niitä tarvitsee. Tässä meillä on paljon kehittämisen varaa vielä. Mikä olisi täydellinen kattaus toimintakyvyn mittaamiseen? Kysymys on hyvä, vastaaminen on vaikeaa, koska toimintakyvyssä on niin monenlaisia ulottuvuuksia. No, tämä fyysinen toimintakyky on ehkä se perinteisin, mitä on mitä arvioitu erilaisilla toimintakykymittareilla. Niitäkin on maailmalla satoja. Ja miksi niitä on satoja, johtuu siitä, että kun sekin on aika moniulotteinen asia, tämä fyysinen toimintakyky, niin ei ole löytynyt sellaista yhtä yksinkertaista menetelmää, että monimutkaiseen asiaan ei ole yksinkertaista mittaria tarjolla. Se ei ole mahdollista kehittää. Et sitten on kehitetty erilaisia mittareita erilaisiin tarkoituksiin. Sitten kun se ei riitä se fyysinen, sitten on tämä psyykkinen, sosiaalinen ja henkinen ja hengellinen ulottuvuus vielä toimintakyvyssä. Että meillä on sitten elämänlaadun mittareita ja mielialan mittareita, niin kuin depressio, mittausasteikkoja. Ja niitä voidaan sitten käyttää erilaisissa tilanteissa, mutta niidenkään käyttö ei ole ihan vakiintunutta. Tämmöinen RAI-arviointijärjestelmä on sosiaali- ja terveydenhuollossa aika monessa paikassa käytössä. Se on hyvin monialainen ja ulottuvainen mittari. Siinä on myös muutakin kuvaa tätä toimintakykyä, mutta kysymyksiä on sitten toista sataa. Ja sitten on muutaman kysymyksen mittareita, että siinä se skaala on. Sinänsä se, mitä mä tuossa alussa puhuin, niin näistä eri toimintakyvyn tasoista, se on yksi tapa arvioida, että miten selviää näistä erilaisista tehtävistä tai toiminnoista. Että se on ehkä se yksinkertaisin tapa. Mutta se ei vielä kerro sitten tätä sosiaalista ulottuvuutta ja elämänlaatu-ulottuvuutta. Mutta niitä voi kysyä myös ihan yksinkertaisillakin kysymyksillä. Mieliala voi kartoittaa yksinkertaisilla kysymyksillä. Muistiin on olemassa sitten jo tarkempia testejä. Että jos on muistihuoli omaisilla tai itsellä, niin silloin kannattaa sitten jo käyttää sellaisia tiettyjä standardoituja mittareita, joilla voidaan seuloa ne, jotka pitää tutkia sitten tarkemmin. Eli laadukkaan ja toiminnallisen seniorielämän lähtökohdat. Kyllä se varmaan siihen ydin on siinä, että voi itse päättää omasta elämästään ja toteuttaa itseänsä. Vaikka olisi kuinka vanha ja kuinka sairas ja asuisi missä tahansa. Ja yksin ei ole hyvä olla. Että kyllä se, että on ystäviä, läheisiä, joskus se voi olla kotihoidon työntekijä tai pitkäaikaishoidossa lähihoitaja. Niin, ihmissuhteet ja ystäväpiiri. Se on ihan keskeinen. Ja sitten se liikuntakyky. Että siis liikkukaa. Ja minä aloitin vasta 60-vuotiaana, mutta nyt mä harrastan liikuntaa ja juoksen tai kävelen tai pyöräilen henkeni edestä. Et jos mä haluan pysyä elossa, niin kuin haluan vielä pitkään, niin mun pitää liikkua, pitää lihaksista huolta. Ja sehän tuottaa sitten mielihyvää. Ja jos sitä harrastaa vielä sosiaalisesti, tanssiminen musta olisi ryhmäjumppa. Siis iäkkäät tykkää kuntosaleilla käymisestä. Mutta se ei ole välttämätöntä, mutta monet tykkää. Sitten pitäisi päästä. Kuntien pitäisi huolehtia siitä, että ihmiset pääsevät toistensa luokse ja harrastamaan näitä, jos asuvat kaukana tällaisista mahdollisuuksista. Ja sitten on se ravinto. Siis, kun on hyvin iäkäs ja alkaa olla vähän rahinauksia, niin sitten nämä terveelliset dieetit romukoppaan ja silloin pitää syödä valkuaisainetta paljon, että lihakset pysyy kunnossa tai heikentyneet lihakset vahvistuu. Rasvasta ruokaa, että saa energiaa ja pitää juoda runsaasti.
Sitten jos on tapana ollut, että ottaa yhden lasillisen viiniä tai yhden pullon olutta päivässä, niin siitä ei tarvitse luopua. Mutta enempää ei pidä harrastaa. Että se on se 1 annos päivässä on se ehdoton maksimi. Et itse minusta tullut raittiuden kannattaja tässä matkan varrella, mitä olisi vaikea uskoa vielä joku vuosikymmeniä sitten, mutta että elämä on elämisen arvosta ja voi iloita hyvin ihan ilman alkoholia, koska siihen liittyy niin herkästi sitten niitä ongelmia, että kyllä se sosiaalinen seura on paras lääke yksinäisyyteen eikä pullo. Mutta niin kuin sanottu, voi kohtuudella käyttää alkoholia, mutta olennaista on se, että tapaa toisia, liikkuu, harrastaa, on jotain, tekee sellaista, mistä tykkää. Ja että jos vielä on joku sosiaalinen rooli, asema niin kuin siinä lähiyhteisössä, niin sehän on ihan hirveän tärkeää.